radan päässä, eli lähdössä on Anne Ronkainen. Anne oli oikein julkuinen hitti viime vuoden veto. Katsotaan, millaisen vedon Anne saa tällä kertaa aikaiseksi. Annella on tosiaan valmeet 20. Piikkilana kiristäjä, voisi mallia 56. Siellä lähti Anne liikkeelle ja vakaa tauttia. Apuria vähän kannustetaan Annella maaliin asti. Nyt on mennyt 10 metriä. Vaattua kyyliä. Tällä kertaa Annelle tahtihousuja jalassa, mutta hyvin menee silti. Tämä on tosiaan meidän kyläpajalla tehty lavetti, tämä pienempi lavetti, mitä on tässä vanhoissa vetokoneissa. Hyvin menee, 20 metriä. Anne, mä en ehtinyt vielä kisabiisiä laittaa tähän vetoon, mutta seuraavaan laitetaan. No niin, siellä tulee jo kohta 50 metriä ja vauhtihan on ihan sopiva ja pääasia, että matka taittuu. No niin, ja nyt mennään jo 60 metrin paremmalla puolella. Ei pieni vastatuuli haittaa, kun piikkilainan kiristäjä menee eteenpäin. Ja siellä mennään jo kohta pulliin. Hienosti Anne. On tarkka toi ajoasentokin, että pitää olla hyvä näkyvyys radalle. Hoi, eli full pull Anne Ronkainen, hän taas isot aplodit. Seuraava vanha kone sitten. Siunola Hannu tuolta Konsan suunnalta. Assel Ferguson 35. No niin, ja Hannu lähtee ja biisi lähtee soimaan. Komeasti tullaan. Tässä onkin vauhtia, Anno menee jo kohta. Kotia kohti, Konsa hämöttää. Komeasti maalattu Massen Vettosen 35. Aivan pian. Nyt voi kohta hakea jarrua, Anno! Noin. Koskinen. Väkimäärä ainakin tuplaantunut tänään, kun meillä on tää tapahtuma. Tää on järjestyksessä toinen. Ensimmäinen oli elokuun alussa 2016 ja tuli kovasti toiveita, että järjestetään toinenkin tapahtuma. Ja eihän meitä kauheasti kannattaa kannustaa, niin näin teimme. Okei, kerrotaan ja ei ole siellä lähde. Come on.
mahdollisten erojen saamiseksi. Juru pohtii parhaillaan, että mitä on paremmoisi järjestys. Katsotaan, kuinka kilpailu etenee. Nämä on erittäin tarkat säännöt, niin kuin huomaatte. Ani ja siellä hyvä Fulpulli reunalla olla. Ja Fulpulli tuli Miiko Koskiselle. Annetaan aplodit. Niin, ja sitten kohta taas Petterssoni Sami saa laittaa musiikit tuolta päälle. Petti Vataja, antaa mennä. Tasasta menoo, nämä vanhat työjuhdat on kovia koneita. Ja full pull, annetaan Pentti Vatajalle aplodit. No niin, ja sieltä tuli jo vähän pienestä kannustustakin. Hämäläinen kansa herää pikkuhiljaa. Täällä olen kuullut, että ihan linnassa asti on yleisö tullut katsomaan. Tervetuloa tänne Sydän-Häveeseen. Pirkanmaalle, Kansan Kuumalaidelle ja Isonvennon kylä. Matti Vaavilainen Sastamalassa. Ensimmäinen veto Sastamalassa. Liia, kuus päässä pidempään. Ataa mennä. Ataa, että voi teloa. Voi olla kesnonkin.
Kolme tilattu vaan heiluun naturissa. Sari Helsteinin taustalla. Yhdessä Markku Lammisen kanssa säästettiin häntä. Avattiin tilaisuus. No niin, ja siellä on kuuden uusikoista Valtraa taas. Numero 64 ja Sami Laurila, josta ihan lähiseudun miehiä kanssa. Valtra N123 ja paino on ollut 6132 kiloa, että siinä, ihan siinä luokissa ollaan. Meillä on tämmönen pieni toleranssi ollut tässä sarjassa. No niin, Sami lähti vetää hiljaisia ja ympäristöllisiä koneita nämä uudet kattoneet. Timo Lehto, Kauhajoen, en tiedä onko Kauhajoen karhuja, mutta 5901 kiloa on ollut vaakalla painoa ja kokeillaan kuinka pauhaa New Holland. Tämän kautta jälkeen tässä ennen taukoa. Mutta tämä on Raimo Kärki.
20.02. Ja Keskinen tulee sinivalkoisin siivin suorastaan. Ruokaa omasta maasta. Hänellä pitää nämpitään metsuussa. Kuulemme nähdä vuoden väliin. Kittekin jo. Aikasarjoa tottu. Aikasarjoita äänettää. Meneekö purkuun? No ei ihan me. Hannu Siukala pakkaa. Toinen veto. Timinen. Siellä mennään 80 metrin kohdalla. Nyt mennään tosi pitkälle. Ja sitten tuli vastus liian suureksi. Kulonuori.
Port 8210. Kiitokset vaan kaikille järjestäjille. Kiitoksia. Ja nyt Jouni Kulomyyri. Nyt tuli semmoinen tieto, että on hylätty veto. Eli oli pikkusen hätäinen lähtö, ei ollut annettu vielä lähtölupaa. Lippumies ei ollut antanut lähtölupaa ja punainen valo palo vielä lavetissa. Eli semmoinen virhe tapahtui. Tämä on tarkkaa touhua. No niin, ja Raimo Kärki ja äänimies pistää musan soimaan. Sanon tarkalleen. 79-91. Ja vihreitä lippua ja valoa. Reijo Keskinen liikenteeseen. Kyllä se Suomen lippu näyttää hienolta, kun se liehuu. Pikkuhiljaa mainostaulua kohti. Katsotaan siinä reaaliajassa. 68, 69, 70, 71. Teikku 3. Teikku 5. Ja siihen päättyi. 75, 94. Ei ole painoja lisätty, mutta tuon lavan asetusta on muutettu sillä tavalla, että noin! Vetää. Tupee jyvät esit kerrottuu nakanoista. 93-19. Tino Lehto, kolmannen kierroksen mitta, 93. Eikä 91-18. Nyt tuleva 91-18. Supersport 4500 kiloon. Jukan sarja ajaa SM-tasolla siellä. Terminaattorilla. No niin, ja sitten ysi 59 89-59. No niin, ja Jukka Naaroja on. Jukka Naaroja. Kiinaalia kohti mennään.
se tonne menee. Ja full pool. Aplodit. Tuomas Lätti, full pool. Annetaan isot aplodit sitten, kun Petri menee. Hän on tehnyt mahdottoman ison työn tämän tapahtuman eteen. Mä taisin nähdä Petri Näyrynen, vaan ei saa tehty vitsi. No mennään. 50. Nuori mieskin on siellä painona, mutta se salli, se on sen verran köykönen. 80. Kyllä menee, menee, menee. Noi, hieno veto. Ja ei ole yhtään ekstraa, kun sanon. 83.51. Siellä mennään 80. Vielä mennään pikkuhiljaa ja pulpun lähestyy. 97, 98, 99, 100. Ihmetty unareita täällä. Voi vittu, siinä on yksi saatana. 105.68. 105.68. Aplodit Pauli Sjöstelli. On kyllä niin hyvä, että pitkälle mennään. Että nyt rupee todella ahdistaa ja. Pulpul tuli, mutta mikä on tarkka mitta. 105.40. Kohta ollaan pulpullissa, mutta ei ihan ehkä. Yhdeksän kahdeksan. Edessämme hinautalkoja aivan muistuu. Varmaan lähinnä Suomen suurimpia hinautalkoja tässä kyseessä.
se oli ihmisiä kolme. Ei se ole kuin koti. 50, 60, 70, nyt rupeaa tekemään tiukkaa. Kyllähän jyvät rupeaa erottua, nyt ei vedetä enää pulpullia. Ja siihen päättyy Sami Laurilan tuplapullot tulos. 74, 22. No niin, ja mainoslakanakin on saatu pystyyn taas. Ja nyt mentiin ja jännitys tiivistyy. 81-13. Tuomas Lätti, 81-13. Mutta pidetään jännitys ylössä. Ei vielä sanota voittajaa. 9. Tuomas Lätti. 40 tonnia. 160 teko versioiva. No niin. Hiasti 40 metriä. 50. Nyt rupee hippulia. Ei mitään, mainostaulu ohitetaan, että hippulat vinkuu. 90. Ihan kohta. Inausautella. Annetaan aplodit Raimo Maision Inausauta. Metsäkoneetkin ovat ja päästöarvotkin on pieniä. Nyt rupeaa olemaan kyllä tosi ahdasta, mutta vielä mennään eteenpäin. Metsäkoneen voimin. Ei ruovi yhtään pyörät, kun 8 pyörää vetää. Savu nousee vaan jarrulavetista. Siinä on kyllä voima, joka puhuu tälläkin hetkellä. Se vanha totuus, ettei matka vaan vauhti, joka tappaa. Kyllähän se perille asti pikkuhiljaa mennään. Nyt mennään 98, 99 ja 100 metriä ohitettu. Pull pull. John Deere 190G metsäkone. Aplodit sille. Hyvinkin.
38.98. Back team, Teemu Vesa. Ja 60, 70, mutta kyllä rupee tuntuu. Pikkuhiljaa vauhti vähenee. Noin. 80.94. Katsotaan kuinka mitään tällä ikkunassa. Kyllä se sinne vetää ihan samoihin melkein ainakin. Nyt rupee tuntuu. Tulos 77.83. Eli kilpailuhan etenee sillä, että jokainen saa vielä toisenkin yrityksen. Ja se on vielä kehollisesti kolmas. Kuka käy? Kuka vetää parhaan? Nyt rupee tekemään tiukkaa muuten. Nyt rupee tosi tiukkaa. Noi! 77.79. Voima rupee loppuun mittoihin, jotka ovat 78.80. No niin, ja Jupe menee eteenpäin. Samaa paikkaa jäävät. 60-70. Hyvin samoihin kuin viimeksi. Mittavillen kanssa täällä tutkitaan. 79.88. Vielä rupeaa tuntuun. Ja siihen tultiin. Vähän tänne vasemmalle reunalle meni veto. 74.94. Miten käy? 13 000 luokan viimeinen veto. Päättyy. Juuri nyt. Aika lähellä. 79.85. Tosi vaikea. Kyllä rupee tuntuu, vaikka vähän nostattaa tätä etulevyä jo. Tuossa ehkä saa pikkusen helpotusta, kun toi nostaa tuota etulevyä ilmaan toi kone, mutta ei mitään. Full Bulletin Raimo Moisio Oy:ltä. Aplodit! Vihreä valo palaa, ei muuta kuin liikkeelle. No niin, katsotaan kuinka käy. Onko mahdollista?
pikkuhiljaa rupeaa pomppiin tuo etulevy, mutta kyllä tiukoillekin jo ottaa. Vähän rupeaa pompottaa Zondereen. Mennään. Pikkuhiljaa. Jenkan tahtiin voi sanoa. Nyt rupee oikein kunnolla hyppiin. Noin, hyvät ystävät, tämän iltapäivän viimeinen veto. Annetaan aplodit. Ja mittaville antaa vielä yhden mitan. Ja 13. Ja nyt seikataan hän. Kiitoksia. Samalla vaan eteen. Täällä on palkinnot rivissä ja kukkasekin voisi hakea tuolta kulmalta. Ja öljytynnyrit on siinä vieressä. Ja Petri tietää, mitenkä jakaa palkintoja ja minä kerron tässä reaaliajassa. Luokkaan puutarhakoneet. Puutarhakoneiden luokassa 3. sija. Tuomo Puikka, 26.50. Onko Tuomo paikalla? Tuomo Puikka! Ellei, mennään. Vai palkinto toimitetaan hänelle. Ja palkintohan on pokaali ja paita. Toinen sija, Markku Ruokola, 27.60. Ja sieltä saapuu Markku Ruokola. Onneksi olkoon. Ja ensimmäinen sija, Paavo Sjöstedt, Full Pull. Hyvä Paavo, nuorta voimaa. Odotetaan hetki, niin saat palkintos. Epoilin, Universal CLS 1 menee Paavon vakaissa käsissä alas täältä. Kulkeeko? Kyllä kulkee. Varovasti niissä portaissa. Ja tosiaan nyt voidaan mainita muut tulokset tässä luokassa. Elikkä neljänneksi tuli Toma Päärent 24 metriä, viidenneksi Eetu Rantanen 23.50. Jaettu 6. Aku Rantanen 20 metriä, Mika Elfing 20 metriä. 7. Asko Mäkinen Mitsubishi 16.50. Ja sitten tosiaan he kaikki, mitkä mainitsin, voi hakea T-paidat täältä. Ja tosiaan kilpailun ulkopuolella oli Vesa Vähämaso, Full Pull. Mennään seuraavaan luokkaan. Elikkä se on vanhat vetokoneet. Kolmas, Miko Koskinen. Kaikki tosiaan nämä kolme sai Full Pullin ja Miko Koskisen aika 1.21. Miko Koskinen, aplodit hänelle. Toisena Pentti Vataja, 50.6. Pentti Vataja, aplodit. Tulkaa hakee vielä puutarhaluokasta 3 parhaalle ruusut. Unohdettiin jakaa äsken. Ali Marttilan puutarha lahjoittaa. Mihinkäs mä jäin? Voittajaa. Hannu Siukola, 28 sekuntia. Hannu sieltä tulee. Hyvä.
Sitten mennään 3500 luokkaan. Ja vetoluokka 3500 kiloa. Nyt oltiin tällä isolla jarrulavetilla. Kolmas sija Matti Paavilainen, 85-23. Sieltä tulee iso mies. Ja toisena Juha Ylinen, 86-66. Sieltä tulee aplodien saattelemana. Ja sitten voittaja Jaakko Pakkala, Full Pool. Sieltä tulee Adidas kupparilla. Onnittelut hyvistä suorituksista. Pikkuhiljaa mennään eteenpäin ja mennään luokkaan 6000. Siinähän oli liki 10 osanottajaa ja tasaisia kilpailuja nämä kautta linjan oli. Ja kolmansena vetoluokassa 6000 kiloa Eetu Noukkala, 89-59. Lehdistön valokuvaus on tässä samalla menossa. Ja toisena Mikko Levä, 91-18. Tosiaan hän on luokkien kolme parasta, voi jäädä lehdistön tentattavaksi ja valokuvattavaksi. Ja luokan voittaja Tino Lehto, 93-67. Onnittelut. Tämä oli todella tiukka kisa. Kymmenkunta osanottajaa oli niin sanotusti suosituin sarja. Mennään vetoluokkaan 9000 kiloa. Kolmas sija Eetu Noukkala, 98-83. Oliko se Eetu tossa vielä kuvit? Aha, nytkö mulla on liikaa vauhtia? Pidetään pieni hengähdystauko. Että tai media saa hommansa tehtyä. Kuvat näkyy sitten Kangasalan Sanomissa. Tosiaan, Eetu Noukkala, vetoluokka 9000 kiloa, kolmas sija, 98-83. Toinen palkinto, Sami Laurila, 74-22. Tässä on DPO, eli tässä oli tosiaan double pull off. Ja voittaja Tuomas Lätti, 81-13. Onnea kaikille tämän sarjan menestyjille. Ja valokuvaus. Sitten vielä piiloon toi isomman sarjan voittaja. No niin, ja sitten vielä tadadaa. Vetolakka 13 000 kiloa. Kolmas Teemu Vesa, 78-97. Erittäin tasainen kisa parin metrin sisään. Tulokset. Oliko Teemu paikalla? Back team. Olisiko back teamista joku ottamassa palkintoa vastaan? Tuu Petteri, sä hakee. Petteri tulee hakemaan Teemun puolesta kolmannen palkinnon. Kakkonen Tuomas Päärent, 79-85. Ja voittaja Juha-Pekka Toukola, 80-94. Oli todella tiukka kisa, mutta voittaja saatiin selville. Kukkaa ei ikinä saanutkaan.
Ja näiden sanojen myötä tahdon kiittää omalta... Omasta... ei vielä, ei vielä saa kiittää. Tosiaan kaikkien voittajien kesken arvotaan arvokkain palkinto, ainakin rahallisesti, eli tuo öljytynnyri. Onko arvontajärjestelmä toiminnassa? Aplodit vielä 13 000 kilon sarjan voittajille. Petri menee hakemaan onnettaren tuolta yleisön seasta. Nyt kun olisi rummut paikalla, voisi tulla tremoloa. Kuka se on meidän onnettaren nimi? Enni. Enni nostaa nyt tuolta Jupen voittokulhosta tynnyriarvan. Ja arpa menee. Hannu Siukola, vanhat vetokoneet. Hannu, ole hyvä. Tynnyri on sinun. No niin, hyvät ystävät. Kumulatti Pullin 2017 on purkua vailla. Iso kiitos kaikille. Tästä jatketaan. Kiitoksia järjestelmän tahon puolesta. Kiitos.